saattelemana. Esittelettekö te itse toisianne? Ai täältä. Löylyheitolla aloitettiin tämä keskustelu. Todellakin tervetuloa Puuvilan puiston keskusteluun. Niin, tuulen viemään, tulvan tuomaan. Miten sinun käy, se on homman nimi. Ja kuten äsken kuultiin, niin jokaisella on mahdollisuus kysyä. Meillä on täällä lauteella herroja, jotka ihan varmasti osaavat myöskin vastata näihin poikkeusolosuhteisiin liittyviin kysymyksiin. Ja semmoisia, mikä itse askarruttaa, jos tulee trombi, tulvia, niitä on näkynyt Satakunnassa, me tiedämme Karvian tilanteen, Porissa muutama vuosi sitten syöksyvirtauksia. Ja näihin asioihin vastaamassa on herrat. Olkaa hyvä ja esitelkää itsenne. Sieltä päästä vaikka lähdetään. Ole hyvä. No, Marko Nieminen, hätäkeskuspalvelujen johtaja Hätäkeskuslaitokselta. Ja Hätäkeskuslaitoshan on avun ja turvan ensimmäinen lenkki, jossa myös nämä myrskyt alkavat varmasti ensimmäisenä aina näkymään lisääntyneenä hätäilmoituksena. Ja hyvää päivää, Pasi Vainio Porin kaupungista ja riskihallintapäällikkönä siellä. Eli mulle kuuluu tämä Porin kaupungin riskihallinta ja siihen liittyy sitten tämä ennaltaestävä turvallisuustyö ja nimenomaan tämä varautuminen poikkeusoloihin ja varautuminen näihin häiriötilanteisiin ylipäätään. Joo, hyvää huomenta munkin puolesta. Jyri Leppäkoski, Satakunnan pelastuslaitos, pelastuspäällikkö. Taidon olla ainoa, kun on aloittanut juuri loman jälkeen työt, vielä näkee ehkä asusta. Ja mulle kuuluu tietysti tuo pelastustoiminta laajuudessaan koko maakunnan alueella, että tämähän on Satakunnan pelastuslaitos tänä päivänä ja porilaiset varmaan sitten Pori keskeisesti sitä ehkä ajattelee, mutta mulle kuuluu koko Satakunta ja nyt tietysti on ollut Karvianjoet vähän ongelmana. Plus sitten varmaan kysymyksiä ehkä tulee tuolta Tapanin ja Hannun myrskyissä, jossa olen sitten ollut aika keskeisessäkin roolissa, mutta kysymyksissä sitten lisää. Joo, hei vaan kaikille. Timo Vuola, Satakunnan poliisilaitos, poliisipäällikkö. Nyt tämä aihe, mikä tässä on tänään meillä esillä, tärkeä aihe, niin poliisi ei ole siinä ihan sillä tavalla keskiössä, koska tämä on aika lailla nämä luonnonilmiöt ja niihin liittyvät pelastustoimet, niin ne liittyy kyllä aika paljon pelastuslaitoksen ja muidenkin viranomaisen kenttään. Poliisin rooli on näissä ikään kuin avustava, eli me ollaan yhteiskunnan ja kansalaisten tukena ja tietysti turvataan yleistä järjestystä ja turvallisuutta ja rikostorjuntaa tämmöisten häiriöiden yhteydessä. Joskus toki poliisin rooli on sitten merkittäväkin sillä tavalla, että jos on esimerkiksi joku tämmöinen syöksyvirtaukseen viittaava ilmiö, niin poliisi voi, jos lupatilaisuus on käynnissä, niin keskeyttää sen, jos se on yleisön kannalta vaatii sitä tällä tavalla. Hyvää huomenta. Minun nimeni on Taito Vainio ja olen sisäasiainministeriöstä pelastusylitarkastaja ja toimin siellä semmoisessa yksikössä kuin pelastustoimintayksikkö. Ja tietenkin sisäasiainministeriön näkökulmasta nämä onnettomuudet, luonnononnettomuudet ynnä muut, niin on sen tyyppisiä, että me katsotaan, meillä on vähän niin kuin kahdenlainenkin rooli, että tavallaan niiden tilanteen aikana niin me pidetään tietynlaista tilannekuvaa, jota me välitetään ja kerrotaan lähinnä ministeriön johdolle, ministerille ja näin poispäin. Sitten tietysti näin pitkäaikaisempana asiana on sen tyyppinen juttu, että me tietenkin katsotaan sitten sitä, että miten se toiminta on onnistunut, että onko niin kuin jotakin tarpeita esimerkiksi lainsäädännön tarkentamiseen tai sitten erilaisten asetusten antamiseen tai sitten ohjeiden antamiseen ja tämmöinen yleinen kehittäminen on tietysti noin muuten valtakunnallisessa mielessä sisäasiainministeriön tehtävänä. Tällaiset herrat on vastaamassa kysymyksiin. Ei muuta kuin kättä ylös, jos näihin asioihin on kysyttävää. Ulla tuo sieltä mikrofonia heti, kun käsiä vaan nousee. Ja tarkoitus todellakin on se, että teidän kysymykset olisi vähän niin kuin pääasiassa tässä meidän keskustelussa. Mutta kun sä Taito sanoit, että te katselette sitten jälkeenpäin, että miten asiat on hoituneet. Kun täällä Satakunnassa nyt on ollut näitä tämmöisiä lainausmerkeissä katastrofitilanteita, luonto on näyttänyt voimiaan, niin miten täällä on sitten onnistuttu viranomaisten taholta?
No nyt esimerkiksi nämä myrskyt, mitkä tässä viimeksi oli tällä alueella, niin meidän näkemyksen mukaan niin pelastustoimi tällä alueella ja muutenkin Suomessa oikeastaan onnistui aika hyvin vastaamaan niihin haasteisiin. Totta kai aina ongelmiakin on ja ongelmia tulee, mutta että ehkä keskeistä on semmoinen, että tämä niin kuin myrskyistä tai häiriötilanteista selviytyminen ei ole pelkästään niin kuin viranomaisten asia, vaan se on myöskin mitä suurimmassa määrin, niin se on myöskin erilaisten organisaatioiden, jopa ihan yksittäisten ihmisten asia. Eli mitä paremmin ihmiset tietää, miten toimia, mitä paremmin organisaatiot osaavat varautua näihin häiriötilanteisiin, niin sitä paremmin myöskin viranomaiset pystyy sitten avustamaan sitä toimintaa. Ja sitä kautta me pystytään rakentamaan niin kuin tämmöinen kestävä yhteiskunta, jossa onnistutaan nämä vahingot minimoimaan. Ja niin kuin sanottu, niin minun näkemyksen mukaan, niin varsinkin nyt tässä Porin alueella, kun täällä ollaan, niin varmaan on aika hyvin onnistuttu vastaamaan näihin onnettomuuksiin. Ja myöskin on sitten satsattu aika paljon tähän tulvatorjuntaan, tulvasuojeluun. Täällähän on hyvinkin paljon nimenomaan tehty käsittääkseni rakenteita ynnä muita, joilla pyritään varautumaan niihin tulvatilanteisiin ja oikeastaan ennaltaehkäisemään niitä. Pasi voi varmaan niistä kertoa jossain kohtaa lisää, mutta Jyrki, mites nämä Tapani ja Hannu myrskyt esimerkiksi, jotka tässä nyt varmaan aika monella on mielessä, miten mieltä muuten yleisö, onko täällä viranomaiset onnistunut näissä asioissa? Nyökyttelyä, varovaista sellaista. Okei, hyvä. Jyrki, sä et nyökyttelyä omaan organisaatioon. Jos nämä kaksi edellä mainittua, Tapani ja Hannu myrskyt, Satakunnassakin oli kuitenkin kotitalouksia ilman sähköä, ilman vettä päiväkausia. Joo, kyllä tämä varmaan ihan totta on, että tuo mitä Taido tuossa sanoi, niin se ei yksistään viranomaisorganisaation voimin pystytä asioita hoitamaan. Että Hannu ja Tapani oli kyllä sellaisia esimerkkejä taas kerran, että meillä pelastuslaitokselle ei nyt voi sanoa, että se on jokapäiväistä, mutta meillä on aika selkeä kuvio aina, kun tulee tämmöinen iso tilanne. Eli meillä on pumppukalustoa hyvin paljon, meillä on joukkoja hyvin paljon, maakunnallisia joukkoja, ja me kyllä pystytään organisoimaan paljon väkeä liikkeelle, mutta sitten tässäkin tapauksessa me emme pysty sähköjä palauttamaan. Se on ihan selvä asia, että kyllä me sitten tarvitaan sähköyhtiöiden kanssa yhteistyötä, muiden viranomaisten kanssa, ELY-keskuksen kanssa, ja nyt jo tässä vaiheessa semmoinen vinkki ehkä yleisölle, että jos teillä sitten siellä mökkitiellä tai jossain on puuta kaatunut linjoille tai puut on yleensäkin teillä, niin se oikea numero on soittaa tienkäyttäjän linjaan, ELY-keskukseen. Ja moni ei tätä kyllä tiedä, ja sitten varmaan hätäkeskus kyllä sitten kanssa allekirjoittaa tänne, että meillähän on tapana sitten soittaa heti 112, että nyt täällä on tämmöinen hätä ja se linja sitten tukkiutuu. Ja Marko varmaan osaa tästä sitten enemmänkin kertoa, mutta kyllä meillä tämä yhteistyö just pelastuslaitos, hätäkeskuslaitos, poliisi, ELY-keskus, niin se varmasti toi tämmöisen uuden näkökulman tähän, että meidän pitää sitä tiivistää ja tiedottaa yleisölle ihan selkeästi, että meillä on tällainen ajatus ollut muun muassa Yle Satakunnan kanssa, että jos meillä on ihan alueita, joissa ei ole sähköä, niin me laitetaan sitten tiedote Yle Satakuntaan aina kun tiedetään, että tasatuntisin sen jälkeen tulee säännöllisesti tietoa, että missä niitä sähköjä palautuu tai nyt ei ole sähköjä, niin kaikillahan meillä nyt tälläkin hetkellä ehkä taskussa saattaa löytyä radio. Ei moni vaan käytä siinä kännykässä sitä radioa. Silloin kannattaa ottaa se kortti käyttöön, jos akku vaan on latauksessa, niin radio toimii. Ja sanoisin myös sitten, että moni unohti tässä kaikessa kiireessä sen autoradion. Sieltä tulee hyvää tietoa ja mun mielestä nämä on semmoisia konsteja ja sitten me saadaan niin kuin lähimmäisistä selkoa ja huoli, että kuule nyt siellä kerrottiin radiossa, että täällä on sähköt poikki ja ei ihan heti saada, niin sekin jo rauhoittaa sitä ilmapiiriä. Marko? Joo, voisin yhtyä tuohon Jyrin näkemykseen siitä, että on tosiaankin 112 lanseeraus on onnistunut Suomessa niin hyvin, että varmaan ollaan Euroopan aivan kärkipäätä siinä, että kuinka hyvin hätänumero tunnetaan, ja se tietysti johtaa myös tällaisessa tilanteessa siihen, että 112 soitetaan hyvin herkästi. Ja nyt esimerkiksi tässä Tapani ja Hannu myrskyissä molemmissa tilanteissa, niin aika pitkälti siinä vaiheessa, kun se myrskyrintama iski, niin me nähtiin kyllä siis huomattava, yli 10-kertaistunut hätäilmoitusten määrä niissä hätäkeskuksissa, mitkä oli siinä myrskyrintaman alla. Eli tuolla esimerkiksi Varsinais-Suomen hätäkeskuksessa niin oli lähemmäs 900 hätäilmoitusta tunnissa, ja kun siellä päivystäjiä, jotka vastaanottaa näitä puheluita, on se 10-15 henkeä,
me ei saada valtavia joukkoja liikkeelle, kun meillä tulee siis päivystyspaikat, niissä tulee kapasiteetti vastaan, niin se on välittömästi suuri ruuhka päällä. Ja aika moni näistä ilmoituksista ei niinkään liittynyt siihen, että olisi siis todellinen hätä olisi välttämättä lisääntynyt, vaan sitä tietoa kaivataan. Ja kun sähköyhtiöiden ja energiayhtiöiden palvelunumerot on tukkeutunut, niin sen jälkeen jossain vaiheessa halutaan sitä tietoa tavalla tai toisella ja soitetaan sinne hätänumeroon, ja sen jälkeen hätänumerokin ruuhkautuu. Joo, 112 on lanseerattu enää ja soita Call 911, niin kuin joskus aikoina oli tämä ohjelma. Mutta mites poliisin näkökulmasta nämä myrskyt ja myräkät ja muut tämmöiset? Poliisin näkökulmasta me ollaan tosiaan enempi sillä avustava taho tässä, koska pelastustoiminta kuuluu pelastuslaitokselle. Totta kai ne vaikuttaa kovasti meihinkin ja saattaa tulla vaaratilanteita, joihin poliisi osallistuu. Mä korostaisin tässä sitä samaa, mitä tuossa aikaisemmin jo mainittiin, että ihmisten oma varautuminen ja yhteiskunnan ennaltaestävä varautuminen nimenomaan näihin sähkökatkoksiin, niin siinä mun mielestäni meillä suomalaisilla on kotiläksyjä tehtävänä vielä. Vaikka monet asiat toimii hyvin, niin esimerkiksi Ruotsissa ollaan paljon pidemmällä sähköverkon niin kuin maakaapeloinnissa. Et meillä on aika haavoittuva tämä sähköverkko. Ja meidän arktisissa olosuhteissa niin ongelmat on kyllä isot kun sähköverkko sillä tavalla katkeaa, mitä Tapani ja Hannu myrskyissä. Siinä oli havaittavissa semmoista hyvää kansalaistoimintaa täällä Satakunnassakin, mikä oli hieno asia. Et siinä autettiin toisiansa ja lainattiin aggregaatteja silloin Tapani-myrskyn aikoina. Ja mä uskon, että varautuminen, ja näistä voi oppia näistä vahingoista ja myrskyistä ja luonnonkatastrofeista, niin jokainen voi vähän miettiä, millä tavalla, kun näitä myrskyjä ilmeisesti tulee yhä enemmän, ilmasto on muuttumassa, niin jokainen voisi henkilökohtaisesti varautua. Ja nyt melkein kaikilla on taloissa jo uunit ja varaavat takat, niin tämä on yksi semmoinen. Mä pitäisin tätä omaa varautumista ja yhteiskunnan panostamista tähän sähköverkkoon niin ihan ensiarvoisen tärkeänä. Silloin myrskyt ei vaikuttaisi niin paljon. Poliisi on hiukan, niin kuin mä aluksi sanoin, niin sillä tavalla sivussa näiden asioiden keskiöstä, että me ollaan apuna, me turvataan pelastuslaitoksen toimintaa ja tietysti sitten kun tulee sähkökatkoksia, niin rikosten vaara kasvaa, hälytysjärjestelmät ei välttämättä toimi ja näin poispäin, niin me sitten ollaan siinä puolella mukana, ettei sitten rikollisuus ylly. Valitettavasti löytyy joskus sellaisia kansalaisia, jotka käyttää sitten ikävällä tavalla hyväksi tämmöisiä tilanteita, joissa esimerkiksi sähköverkko kaatuu tai tulvan takia ihmiset lähtee evakkoon, niin sitten pitkäkyntiset saattaa iskeä. Nappaa vaan, älä väkivalloin, mutta nappaa vaan sen kiinni. Joo, eli tässä mitä nyt ollaan keskusteltu, niin täytyy todeta, että työ- ja elinkeinoministeriöhän on valmistelemassa tai on ollut valmistellut, käsittääkseni on mennyt jo eduskuntaan uusi lakiesitys siitä, että millä tavalla tätä sähköjakelun varmuutta parannetaan ja siihen liittyy muun muassa nimenomaan tämä, mitä toi Timo tuossa mainitsi, eli tämä maakaapeloinnin lisääminen. Täytyy kuitenkin huomauttaa, että se kestää ihan aika kauan ennen kuin saadaan niin kuin, sanotaanko laajemmassa mitassa maakaapelointia toteutettua. Puhutaan 10-20 vuoden, siis vähintäänkin 20 vuoden aikajaksosta. Ja siinä mielessä niin täytyy kyllä todeta edelleen vielä korostaa sitä omaa varautumista myöskin, että kyllä niin kuin ihan perusperiaatteena pitäisi olla semmoinen, että on patteriradioita käytössä kotona, jotta pystyy silloinkin, kun sähköt on poissa, niin pystyy radiota kuuntelemaan. Ja sitten, että siellä kotona on niin kuin tietynlainen omavara olemassa, eli kotivara niin sanotusti olemassa. On riittävästi lämmintä vaatetta, on riittävästi ruokaa, juomaa. Ja sitten lähinnä semmoisia perustarpeita, millä nyt sitten pärjätään semmoinen muutama päivä, noin viikko ainakin ehkä sellainen niin kuin varustus täytyisi kotona jokaisella olla, että ilman sähköä pystyisi viikonkin toimimaan ja tulemaan toimeen. Tietysti sitten riippuu varmaan siitä, että mikä vuoden aika on kyseessä. Talvella tietysti haasteet kasvaa ja jos ei sitä tulipesää ole ja talo on sähkölämmityksen varassa, niin silloin ollaan tietysti aika paljon isommissa ongelmissa, jos talvella sattuu tämmöisiä pidempiaikaisia sähkökatkoja. Että sitten tietysti viranomaisetkin siinä tilanteessa ryhtyy jo sitten harkitsemaan varmaan evakuointeja ynnä muita toimenpiteitä. Onko muuta siihen maakaapelointiin rahat olemassa jo, kun ei se ihan ilmasta ole?
No niin, tämähän on semmoinen asia, että kyllähän viime kädessä maakaapeloinnin maksaa sähkön käyttäjät, eli jokainen meistä tulee sen maksamaan, eli kyllähän ne siirtyy ne hinnat sitten varmaankin sinne sähkölaskuihin ja sähkön hintaan. Muistuttaisin siitä, että kättä ylös, jos on kysyttävää näihin asioihin liittyen. Mulla tuolta mikrofonia ja täällä on kyllä ihmiset, jotka varmasti osaavat vastata näihin asioihin. Siellä on ensimmäinen kysyjä ja ensimmäinen kysymys. Ole hyvä. Tässä teidän nimi oli? Marjatta, eläkeläinen. No, mä olisin sellaisesta kysynyt, että miten voidaan varautua, jos nytkin kun on paljon satanut ja sitten on odotettavissa tulvia, eli sanotaan, että vedet menee yli äyräittensä ja saattaa tuottaa monenlaista vahinkoa, niin onko siihen paljon keinoja, onko patoja tai tällaisia vai mitä? Kukas herroista haluaa vastata tähän ensimmäisenä? Jyrki. No, tietysti pelastuslaitoksella on keinoja, se on selvä asia. Meillä on selkeästi, kun mä puhuin tuossa alkupuheenvuorossa, niin maakunnallinen pelastustoimi ja me ollaan varauduttu pumppukalustolla erittäin suurien vesimäärien siirtämiseen. Se on niin kuin ihan selkeä. Sitten meillä on kunnalla tietysti vielä lisää pumppukalustoa ja sitten on meillä vielä suunnitteilla tällaista maakunnallista yksikköäkin ihan sitä varten, että me pystyttäisiin niin kuin vastaamaan näihin haasteisiin, mitkä sitten tulee tämän tulvan myötä. Mutta tietysti sitten kaupunkitasolla, niin kuin tässä oli alussa todettu, niin meillähän Porin kaupungissa on hyvä tämä tulvasuojelusuunnitelma ja Vainion Pasi riskienhallintapäällikkönä varmaan osaa vastata siihen tarkemmin. Nyt tälläkin hetkellä on menossa meillä täällä näiden tulvavallien parannustoimenpiteet ja niistä varmasti kuullaan tässä syksyllä vielä lisää. Mikä se oli juuri se maakunnallinen yksikkö? Maakunnallinen yksikkö tarkoittaa sitä, että kun meillä on Satakunnan pelastuslaitos, niin meillä on tämmöinen konttijärjestelmä, että me pystytään ympäri Satakuntaa lähettämään sellaista kalustoa, missä on enemmän juuri siihen onnettomuuteen tarvittavaa välineistöä, kuten nyt esimerkiksi sitä pumppukalustoa. Voin esimerkiksi tässä sanoa, että ei me nyt ihan joka paloasemalla ole samaa kalustoa, vaan ne on keskittynyt sitten näihin isompiin keskuksiin. Niin, Pasi Vainio, näistä tulva-asioista, tulvavalleista ja sen semmosista, ainakin Porin kaupungin osalta tiedät niistä. Joo, tiedän. Palasin vielä pikkusen tuohon nimenomaan tähän kysymykseen siitä, eli tästä huolenpidosta siltä osin. Eli tärkeää on tietenkin se, että viranomaiskoneisto ja turvallisuustoimijat ylipäätään toimii, mutta myös se, että itsestä pidetään huoli, mutta lähinnä korostaisin vielä sitä sitten nimenomaan näissä pitkissä sähkökatkoissa juuri sitä, että vaikka kuin on hankalaa itsellä kotona, niin kuitenkin pitäisi muistaa myös se naapuri siellä, että pitäisi mennä kysymään sieltä, että kuinka siellä pärjätään ja voidaan. Ja siltä osin ottaa sellaista niin kontaktia sitten naapuriin. Eli edelleen paras turvallisuusteko on se, että soittaa naapuri ovikelloa ja mitä teille kuuluu ja miten sulla menee siellä. Tätä vielä tähdentäisin. No sitten yleisellä tasolla voisin sanoa tästä niin kuin tulvasuojelusta sen, että ylipäätään näihin häiriötilanteisiin varautuminen edellyttää tällaista ennen kaikkea tätä suunnitelmavalmiutta, eli meillä on nämä suunnitelmat, etukäteissuunnittelu kunnossa, mutta se myös edellyttää tätä materiaalivalmiutta, eli käytännössä meillä pitää olla sitä kalustoa ja erityisesti tämmöistä niin kuin ennaltaehkäisevää työtä tehtynä niin kuin etukäteen, jotta sitten tämä tulvasuojelu ikään kuin olisi maksimaalista. Ja niin kuin tosiaan tässä on todettu, niin Porin kaupungissa on tehty nimenomaan tämän Kokemäenjoen rantamilla, niin tehdään jatkuvasti tätä tulvapengerrystä ja korjataan niitä ja siltä osin ja se etenee koko ajan, mutta totta kai siinä tämä rahakysymys on iso myös siinä, eli kuinka paljon siihen sitten pystytään satsaamaan ylipäätään tässä koko kunnallisessa budjettikurissa ja siltä osin kyse on aika pitkälle myös rahasta, mutta sen voisi todeta, että täällä Porissa on sillä siihen suhtauduttu kyllä niin äärimmäisen myönteisesti, eli kaikki niin näkee sen tarpeellisuuden ja kokee sen tärkeyden, eli siltä osin kaupunki on saanut varsin rauhassa tehdä tätä tulopengerystä ja korjaustöitä. Siltä osin se on erinomaisen hyvä homma, että meillä on sellainen yhteinen tahtotila siihen, että tämä asia pitää panna kuntoon. Se kysymys siis myöskin se, että pystyykö ylipäätään kaikkien varautumaan? Onko se edes mahdollista? No toi on tietenkin, kaikki vois vastata siihen. No toi on tietenkin ihan selvä juttu, että inhimillinen elämähän tuo aina yllätyksiä ja siltä osin
me ei välttämättä osata kaikkea aina varautua, mutta ylipäätään pyritään niin parhaaseen mahdolliseen tulokseen ja siltä osin, mutta onhan se selvää, että vaikeatahan se on ja nimenomaan se, että meillä kuitenkin rajalliset mahdollisuudet on varautua, että siltä osin ei voida niin kuin lähtökohtaisesti kaikkeen varautua, mutta niin kuin täällä on todettu just tämä, että se, että viranomaistoimijat toimii ja turvallisuustoimijat ylipäätään järjestöt, elinkeinoelämä on mukana, niin just nimenomaan tämä yhteisöllisyys ja kaupunkilaisten osallistuminen ja nimenomaan niin, että jokainen tekee tykönänsä sen, minkä itse pystyy ja pyrkii varautumaan omalla tontillaan siihen, että mitä ikään kuin tämmöinen pitkä sähkökatko sitten minulta edellyttää ja minun perheeltä ja kuinka sitten voin sitä sitten ikään kuin auttaa. Tähän taas tuolta Marko Niemiseltä kommentti tähän asiaan. Joo, tuohon kunkin henkilökohtaiseen varautumiseen lisäisin vielä sen, että älkää jättäkö kaikkea sen internetin varaan. Siltä osin, että kun sähkökatko tulee, niin te ette löydä sieltä koneelta, mikä on sen sähköverkossa kiinni, ellei se ole läppäri tai iPad tai vastaava. Niin te ette löydä niitä tietoja, mitä te tarvitte siinä tilanteessa. Tallentakaa ennalta sähköyhtiöiden, tienkäyttäjän linjan, pelastuslaitosten palvelunumerot ja vastaavat sinne omaan matkapuhelimeen. Että löytyy siinä tilanteessa, kun niitä tarvitaan. Ja muutoinkin niin kannattaa perehtyä jo siihen oman alueen näihin tällaisiin toimenpiteisiin, että mitä mistäkin löytyy läheltä, onko palolaitokset, ensiavut ja vastaavat, kuinka lähellä ne on ja miten niihin pääsee sitten helpoiten, mikäli ette ole siinä kyseisessä tilanteessa niin esimerkiksi autolla liikkeellä, jotta sitten osaatte hakea sitä apua tarvittaessa myös puhelinverkon katkoksissa. Eli on myös tämä tilanne, että välttämättä kaikissa tilanteissa niin ette pääse soittamaan, kun tulee laajempi puhelinverkon katkos. Jyri Leppäkoski. Joo, tuossa kun kysyit, että voidaanko kaikkiin asioihin varautua, niin mä muistuttaisin sellaisen asian, että monta kertaa sitten, kun tulee se suuri hätä, niin tässä kysyjä just oli sillä mielellä, että onko nyt jo sitten kaikki menetetty, niin yksi hyvä on se, että joka kunnassa kuitenkin, mainostan tietysti vähän sitä, on se pelastuslaitos, ja meidän yksi tehtävä on myös neuvoa ja valistaa. Että jos se ongelma ja hätä tulee suureksi, niin kävelkää vaikka sinne paloasemalle, koska sitten kun nämä katkokset nyt esimerkiksi siellä Hannun ja Tapanin aikaa olivat pahimmillaan, niin meillä on esimerkiksi paloasemat verkottunut niin, että ne saa kyllä sitten vaikka lankapuhelimella toisiinsa yhteen. Meillä on hätäverkkoyhteys, sitten tämä viranomaisverkkoyhteys, me pystytään suorakanavatoiminnalla autojen välillä puhumaan, viemään vaikka viestiä. Eli kyllä me sitten pyritään niin kuin auttamaan sitä kansalaista mahdollisuuksiemme mukaan. Tietysti kun on iso hätä, niin sielläkin joudutaan priorisoimaan, että mitkä on ne yhteiskunnan kannalta tärkeimmät toiminnot, ja niistä tietysti lähdetään, mutta kannattaa käyttää sitä palvelua, että me yritetäänkin pelastustoimessa ennaltaehkäistä mahdollisimman paljon ja ollaan mielellämme tulossa neuvomaan ja valistamaan ja kertomaan niistä mahdollisuuksista, jos on epäselvää. Esimerkiksi, että nyt nämä asiat on herättänyt mielenkiintoa, niin soittakaa pelastuslaitokseen. Timo Vuola. Joo, juuri näin. Ollaan ihan samaa mieltä täällä lauteella. Ja mä korostaisin tätä ennaltaehkäisyn lisäksi niin tätä viranomaisyhteistyötä, joka on musta täällä Porissa ja Satakunnassa kyllä näidenkin veljien kanssa erittäin hyvää. Eli me viranomaiset ollaan tietysti veronmaksajan asialla ja tehdään kaikki voitava sen hyväksi, että kansalaisilla olisi turvallista. Mä nostaisin tuommoisen pointin esiin kuitenkin, vaikka tämä asia on tärkeä ja vakava ja myrskyt lisääntyy ja Suomi on arktinen maa, niin kuitenkin meillä on tuuria meidän suomalaisilla. Me eletään luonnon olosuhteiltaan kuitenkin yhdessä maailman turvallisimmasta maasta. Se on meille annettu hyvä juttu, eli täällä ei ole monsuunisateita, täällä ei ole tsunameita, ei ole tuliperästä, ei ole maanjäristyksiä. Eli sattuu olemaan tämä maankolkka hyvin rauhallinen. Meillä on pakkaset kovat saattaa olla, ja silloin on nämä, mitä Taito mainitsi, niin tosiaan tämä sähkön tarve on kova ja siihen lämmitykseen pitää varautua. Mutta muuten niin mä sanoisin, että meillä on suomalaisilla kuitenkin suhteellisen hyvin, kun ihan tuossa iltauutisia katsomme, niin näemme ja voimme verrata, että miten meillä on asiat täällä ja suhteellistuttaa se. Ja kun me autetaan toisiamme ja viranomaiset on mukana, niin mä uskon, että meillä on mitä isompaa hätää täällä Suomessa ja Satakunnassa. Taito vai niin? Joo, eli palaisin ehkä tähän varautumiseen vielä, että on selvää, että ihan kaikkeen ei voida varautua siis sillä tavalla, että se palvelu toimisi niin kuin normaalisti, niin kuin joka päivä toimii. Että se on selvää, että silloin kun meille tulee isompi myrskytilanne tai joku, niin ihmisten on vaan niin kuin
sanotaanko totuteltava siihen ajatukseen, että kyllä se avunsaanti sitten saattaa kestää vähän kauemmin niissä tapauksissa. Totta kai, jos tehdään oikeita asioita, niin ne kiireelliset henkeä niin kuin uhkaavat tilanteet niin hoidetaan yhtä nopeasti lähes kuin normaalioloissakin, mutta että häiriötilanteessa täytyy kuitenkin tietynlaisiin viiveisiin varautua ja kysymyshän on siitä, että millään yhteiskunnalla ei taida olla niin paljon rahaa, että pystyttäisiin niin kuin mobilisoimaan niin hirveätä porukkaa varalle, että aina se toiminta olisi yhtä tehokasta, että siitähän loppujen lopuksi on kysymys. Näin, olisiko meillä yleisökysymyksiä näihin aiheisiin liittyen tässä kohtaa? Kättä ylös vaan todellakin, niin kiikutetaan mikrofonia sinne suuntaan. No löylyä nyt ainakin on siellä, joo. Löylyäkin voisi heittää kiukalle, kenties alkaa kylmä tulemaan täällä vielä. Hyvää päivää ja teidän nimenne. Aulis Jumala. Mä en ole tottunut oikein istua puhumaan sen takia, että lauteilla oli, että niitä kuului istua. Muutama herja tähän sekaan, kun täällä ensinnäkin oli sähköverkosta puhe. Sähköverkko, niin sanottu atomilinja, se alkaa Loviisasta, se painelee halki Suomen, Ouluun, suurelle kytkiasemalle Pikkalaan ja sieltä se valuu sitten rannikkoa pitkin tänne ja ottaa mukaan voimalaitoksia tuossa merenrantamilla ja myöskin nämä atomivoimalaitokset. Ja sen jälkeen se menee Paimioon ja sieltä jälleen Loviisaan. No tämähän nyt on niin selkeästi merkitty linja suurilla, kirkkailla metallipylväillä, että jos joku saa mieleensä, että se pitäisi terroristi tuhota, niin helppo se on räjäyttää mistä tahansa. No se oli yksi. Sitten kun suomalaisia oli paljon siellä tsunami-alueella tuolla idässä, tai mikäs paikka se nyt oli? Thaimaassa, niin Suomen tiedotus radiossa puheli puuta heinää ja poliitikot vielä enempi. Mutta sitten seuraavana tai sitä seuraavana päivänä tuli jo ääneen Suomen pelastusylijohtaja Partanen, joka sanoi suoraan, miten asiat on, miten oli ja miksi pelastus ei toiminut. No hän oli sitten pari viikkoa sen jälkeen täällä Porin paloasemalla tämmöisessä paneelissa ja samoista asioista vähän puheltiin. Tuon keskustelun jälkeen kävin häntä kädestä pitäen kiittämässä, että kun hän sen niin rehellisesti sanoi ja ihmettelin samalla, että hän sai yleensäkin pitää vielä virkansa. Sitten täällä tulvasuojelusta. Minun tietääkseni tämä tulvasuojelun ekspertti on nyt täällä Porissa projektityössä ja sen jälkeen kun homma tulee valmiiksi, hän häipyy ja tulva tulee vasta sitten sen jälkeen. No sitten viestiverkko. Kaikki yleiset laitokset, mitä meillä Suomessa on, ovat tavattomasti järjestäneet viestiliikenteen radioteitse tai lasikuituteitse suuriin käräilykeskuksiin, joita voi olla eri puolilla Suomea. Jos muistan oikein, niin poliisilaitoksen päälaitos on Rovaniemellä. Pitääkö paikkansa? Onko vai ei? Meillä on Rovaniemellä on tämmöinen Haltik, missä on tätä tietojärjestelmää kyllä jonkun verran keskitetty sinne. Aivan. Eli myöskin tietoverkko on helposti haavoittuvissa ja kaivinkoneet ovat työmaa hommissa pitkin Suomea. No sitten kun näin pikkusen vähän vanhempi kuin tuo vanhempaan asiaan, kun Tšernobylin räjähti, niin ei me täällä Suomessa saatu tietää moneen päivään, ja mitä tapahtui ennen kuin
suomalaiset taas tietää ennen kuin naapurimaassa. Sitten oli täällä Porin kaupungintalolla tilaisuudessa, jossa silloinen Turun ja Porinläinen suojelupäällikkö, sanonko nimen? Viinamäki. Mä en ole koskaan kuullut niin pitkää selitystä kuin mitä Viinamäki Raimo esitti. Se kesti noin 1,5 tuntia. Ja se menee sitten selittämiseksi monta kertaa nämä asiat. Ja sitten jos näihin palveluyrityksiin soittaa, näihin yleisiin, niin siellähän tavat silloin kun ruuhka tulee, niin puhelin kertoo, että ei saada nyt juuri yhteyttä ja sitten tulee sitä hienoa klassista musiikkia sinne sekaan. Elikkä tämä omavaraisuus jo tuli esille, mutta kenellä meistä on viikon sapuskat? Tämä on hyvä kysymys, koska olisin kysynyt se ihan kohtaan. No mä voinkin sitten lopettaa tähän. Kiitoksia. Jos yleisö vastaa ensin, että kenellä on viikon sapuskat ja kaikki muu olemassa. Kuinka monta kättä nousee? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8! Mitä sanoo herrat lauteilla tähän? Ja lähdetään sen jälkeen kommentoimaan näitä yleisökommentteja. Taito. No joo, mä voisin aloittaa, että mun mielestä se kuvastaa ehkä sitä, että ihmiset uskovat, että viranomaiset tulevat ja hoitavat kaikki asiat. Tämä on kyllä niin kuin sellainen, että totta kai meillä viranomaistoiminta toimii tietyllä tavalla ja pystytään apua tarjoamaan, mutta ei se ikinä korvaa sitä omaa varautumista, eikä tule koskaan sitä korvaamaan. Että kyllä täytyisi niin kuin oma vastuu aina muistaa, että kaikissa asioissa ja kaikkien niin kuin pelastustoiminnankin onnistuminen niin edellyttää sitä, että ihmiset itse pystyvät myöskin auttamaan itseään ennen kuin se organisoitu apu paikalle tulee. Silloin se lopputulos on kaikkein paras. Ja kehottaisin kaikkia miettimään nyt ihan näitä viimeaikaisten myrskyjenkin jälkeen, että pitäisikö siellä kotona olla se 7 päivän tai muutaman päivän vararuoka olemassa sellainen, joka ei mädänny, että sitä varmaan jokaisen kannattaa miettiä. Onko sinulla? Kyllä. Onko muillakin lauteella istuvilla? Jyri? Joo, tuossa ihan konkreettinen esimerkki. Itse niin kuin sanoin, palain lomalta just ja lapset olivat yksin tuolla pääasunnossa, kun olin kesäasunnolla, niin jos meillä ei kotivaraa olisi ollut, niin olisi aika lailla näyttänyt tyhjältä. Että kyllä silloin sen huomaa ainakin, että se on aika tarpeellinen. Että kyllä sitä varmaan pitää. Ja näkkileipä on hyvä tuote siinä vaiheessa, kun lapset soittaa, että ei ole mitään kaapissa. Mites muuten? Muut? Timo Vuori. Ehkä ihan viikkoa rehellisesti sanottuna ei ole, mutta kyllä nyt jos varautuu semmoisen kilon parin laittumiseen, niin kyllä se riittää. Pasi Vainio. No kyllä mulla on sitä sikanautaa muutama hurkkisa tehty ja hernekeittoa ja jauhoja ja tämän tyyppistä systeemiä, mutta tosiaan niin se on tärkeää, että vettä periaatteessa olisi myös, eli pitää muistaa se, että pelkästään ne kuiva elintarvikkeet ei riitä, vaan pitäisi olla myös sitten nestettä ja erityisesti puhdasta vettä. Marko Nieminen. Joo, kyllä meiltäkin löytyy, ei mitään gourmet-atrioita kyllä rakenneta niistä, mutta kyllä sieltä viikon tarpeet varmaankin löytyy. Meillä on nimenomaan tämä vesi sitten haasteena, koska asun itse haja-asutusalueella ja sitten kaivon pumppu tietysti tarvii sähköä, että sitten jossain vaiheessa talousvesi tulisi kyllä varmasti meille pitkässä sähkökatkossa haasteeksi. Timo, sulla oli jotain vielä? Joo, tuossa herra kysyi tai viittasi tähän terroristiuhkaan, mikä nyt sitten kuuluu poliisille tietysti. Eli ihan mun mielestäni oikea havainto. Eli me eletään tämmöisessä avoimessa yhteiskunnassa, missä saa vapaasti liikkua ja täällä on periaatteessa helppo tehdä pahaakin, jos näin sanotaan. Nyt nämä ydinvoimalat sinänsä, ne on hyvin suojattuja ja poliisilla siinä, nyt meidän alueella sattuu olemaan tämä ydinvoimakeskittymä, niin yhdessä pelastuksia ja muiden viranomaisten kanssa erittäin hyvät suunnitelmat ja hyvä suojaus, että sinne on kyllä vaikea tunkeutua. Mutta ihan totta, mitä herra tässä eturivissä sanoi, niin tämä sähköverkko on kyllä terrorille altis. Ja siinäkin mä korostaisin sitä ennaltaehkäisyä. Me ollaan nyt pysytty onneksi terrorismista sivussa, mutta tähän täytyy kyllä varautua. Ja
poliisin ja muiden viranomaisten olla varpaillaan. Liian sinisilmäinen ei pidä olla. Ei me olla maailmasta sivussa ja jonakin kauniina päivänä voi tämmöinen teko kohdistuu myös Suomeen ja esimerkiksi sähköverkkoon, niin kuin mainitsitte. Et siinä mielessä tämmöinen riittävä panostus tähän asiaan ja yhteiskunnan niin kuin valmentautuminen ja myös poliisin, meillähän on suojelupoliisin henkilöitä on maailmalla jo siellä näissä tietyissä maissa, joista tämä terrorin uhka ehkä on suurin, niin he on siellä jo valmiina paikan päällä ehkäisemässä esimerkiksi tämmöisten henkilöiden maahantuloa. Et kyllä tähän varaudutaan, mutta kokonaan ei pystytä valitettavasti. Tämä on avoin yhteiskunta. No, toiseen asiaan, mitä tässä herra viittasi kommentissaan, niin tämä tiedottaminen, se on aina haaste. Eli siinähän ollaan aina pikkasen myöhässä. Eli sitä valmiutta nyt pyritään parantamaan muun muassa uudella vaaratiedottamista koskevalla lailla, joka on tulossa ensi vuoden kesäkuussa näillä näkymin voimaan. Se on juuri menossa eduskunnan esittelyyn. Ja siinä on muun muassa meidän virastolle eli Hätäkeskuslaitokselle tulossa vähän lisätöitä siinä, että me avustetaan tarvittaessa sitten muita viranomaisia siinä, että se vaaratiedote käännetään ruotsin kielelle. Tai sitten tarvittaessa saamen kielelle tuolla oltaessa Lapin alueella. Että se tuo omalta osaltaan meille hieman lisähommia, mutta toivottavasti se alentaa sitä vaaratiedotteen lähettämisen kynnystä niin, että mieluummin oltaisiin siinäkin etupainotteisia, kun pantattaisiin sitä tiedotetta, että onko tämä nyt varmasti sellainen, mikä uskalletaan laittaa siihen telkkariin kesken Emmerdalein pyörimään. Ja myös toinen asia, mitä meidän täytyy joka tapauksessa viranomaisten niin kehittää, on yhteistyötä sitten muun median kanssa. Se on tällä hetkellä se on nopein tapa tavoittaa ihmiset, kun me saadaan medioissa tiettyä informaatiota liikkeelle. Siitä tulee nettiklippejä, se on uutisissa, se on radiossa. Hyvin nopeasti me tavoitetaan miljoonia ihmisiä ja sitä kautta taas sitten se tieto kulkee. Eli entistä enemmän myös tätä niin kuin tiedotusvälineiden ja viranomaisten ihan päivittäisyhteistyötä myös tässä onnettomuustiedottamisessa pitäisi saada kehitettyä. Ja tällä hetkellä niin tietosuojakysymykset on se, mitä meidän täytyy siinä vaan ratkaista, että millä tavalla me pystytään tiedottamisessa aktivoitumaan kuitenkin siten, että sitten yksilön suojaan liittyviä tietoja esimerkiksi välitetään tiedotusvälineissä. Ennen kuin Jyri pääsee, niin minun on pakko kysyä Markolta, että onko vaara, että varoitellaan hengiltä itsemme? Tarkoitan siis sitä, että on esimerkkiä, tiedän omasta organisaatiosta tämän asian, että kun tietyllä kohdalla pääkallopaikalle Helsinkiin menee hätäkeskuksesta tai pelastusviranomaisilta jonkinlainen tiedote, niin se luetaan koko Suomessa ihan saman tien. Ja lopputulos on se, että me kuulemme täällä, että Hämeenlinnassa on karhu. Joo, Hätäkeskuslaitos itse asiassa oli kyllä nimenomaan sitä mieltä, että meille olisi tullut säilyä edelleen tämmöinen kaksiportainen malli, missä oltaisiin voitu alueellisestikin tiedottaa, mutta siinä oli sitten tiettyjä vaakakupissa hyviä ja huonoja puolia tässä asiassa, mutta tämä on tosiaan tämä karhu Kärkölässä ja se kerrotaan sitten tuolla Ahvenanmaalla, niin se aiheuttaa sitten myös kysymyksiä tai meille puheluita hätäkeskukseen, että missä päin tämmöinen paikka on ja voiko se tulla meidän alueelle ja niin edelleen. Että kyllä se siis on pientä riskiä myös siinä, että me varoittelemme itsemme hengiltä, mutta vaaratiedotteita vuositasolla lähetetään ihan muutamia kymmeniä tällä hetkellä, että se vaan saa aika usein suunnatonta huomiota ja useimmiten se vaaratiedote näistä karhuista toimii päinvastaisella tavalla, eli ihmiset lähtee kameroiden kanssa sinne paikan päälle. Niin, Jyri. Niin, oikeastaan tuossa vähän Marko jo vei sanojani, eli tarkoitin, tai aion sanoa tässä sitä, että kun sieltä tulee oikeasti aito tiedote, niin esimerkiksi meillä pelastustoimessa, jos joku tie suljetaan tai jonnekin alueelle on savua menossa ja pyydetään olemaan sisällä, niin täytyisi niin kuin oppia tavallaan olematta utelias. Eli kyllä meillä se ongelma on, että sit sinne kertyy sitä väkeä todella paljon ja sitten tulee se seuraava haastava tehtävä, että miten me saadaan ohjattua ne seuraavat vahingot, kun ihmisiä on liikaa, niin se aiheuttaa aina sitten kokoontumisongelmat. Ja sitten toinen asia, mikä puhuttiin tästä ennakoimista ja varautumisesta yleensä, niin mun mielestä säätila on hyvä esimerkki siitä, että me suomalaiset ollaan kohtuu hyvin opittu ehkä jo sitä kunnioittamaan tai varautumaan siihen. Ja sitten oikeasti aidosti, vaikka meillä on kesäloma päällä ja täytyisi päästä niille festareille ja on luvattu kaatosade ja trompit ja kaikki, niin otetaan ne vakavasti. Vaikka nyt voi olla, että se on ylitiedot, mutta monta kertaa näkee, hyvä esimerkki tästä meidän keskusteluporukasta, niin
sen verran ollaan varmaan tällaisia turvallisuushakuisia, että ensimmäinen kysymys oli, että mitäs jos oikeasti sataa, niin kai meillä sitten sateenvarjot mukana on. Kenelläkään ei ole omia sikäli. Mutta se nyt on vaan sitten vettä, onneksi. Pasi. Joo, mä nostaisin vielä pari tärkeää seikkaa, mitä herra tuossa tosiaan eturivistä esitti. Niin just nimenomaan tämä riskihallinnan näkökulmasta niin äärimmäisen tärkeää on se, että tunnistaa nämä riskit. Eli tällaiset tunnistamattomat puskariskit on riskihallinnan kannalta kaikkein pahimpia, koska niihin ei pysty varautumaan. Eli kun me tunnistetaan esimerkiksi tietoliikennehäiriöt, tai niin kuin herra puhui tässä, että just nimenomaan atomivoimalla riskeistä sun muista, niin silloin me tunnistetaan ne ja silloin me voidaan niitä käsitellä. Eli voidaan sitten ikään kuin tehdä toimia niiden hallitsemiseksi. Ja toiseksi mä nostaisin esille tämän tilannekuvan tärkeyden, eli nimenomaan herra puhuu tästä tsunamista ja ylipäätään tästä näistä alkutoimista, kun viestintä ja viranomaiskoneisto niin takkuaa, niin kysymys on siitä, että tämmöisen niin kuin isomman tilanteen jälkeen niin voidaan tehdä tietenkin aika nopeastikin omia niin kuin tilannearvioita, mutta sitten ylipäätään tämän tilannekuvan pystyttäminen, niin se kestää jonkin aikaa, eli saadaan yksinkertaisesti käsitys siitä, että mitä nyt on oikeasti tapahtunut ja kuinka laaja asia nyt on niin kuin kyseessä ja kuinka asia niin kuin lähtee käyntiin, niin siinä menee aina viranomaistoimijoilla ja turvallisuustoimijoilla, niin siinä menee aikaa. Ja se aika on juuri nimenomaan sitä, mitä taas kansalaiset on sitä mieltä, että kun viranomaiset ei tee mitään ja ne ei toimi, vaan kysymys on siitä, että yksinkertaisesti aina ei tiedetä, että mistä on kysymys ja sen takia niin joskus tuntuu siltä, että viranomaisviestintä niin takkuaa ja siltä osin, mutta kyllä siellä taustalla niin paljon tehdään työtä ja parhaansa kaikki tekee. Joo, ja sitten tuohon oikeastaan haluaisin erotella vielä sen, että kun kysymys on Suomessa tapahtuvista onnettomuuksista tai sitten ulkomailla tapahtuvista onnettomuuksista, niin totta kai on selvää, että me vastataan ensisijassa siitä, että mitä Suomessa tapahtuu ja siitä tilannekuvasta. Sitten sen sijaan tämmöiset, mitä ulkomailla tapahtuu, niin täytyy muistaa, että me ollaan sen paikallisen viranomaisen ja paikallisten lähteiden varassa, eikä meillä mitään niin kuin automaattisia järjestelmiä ole joka maasta, että millä me saamme ne tiedot tänne. Ja siinä mielessä se on sitten ihan toinen kysymys, että kun mennään tosiaan niin kuin tämmöisen Kaakkois-Aasian tsunamin tyyppiseen tilanteeseen, niin mistä me saadaan ylipäätänsä luotettavaa tilannekuvaa. Ei me sinne myöskään voida lähettää omaa porukkaa, ellei sinne pyydetä, koska tässä kansainvälisessä avunannossa on aina kysymys siitä, että se maa, jossa se onnettomuus on tapahtunut, sen pitää pyytää apua, ei sinne muuten voi mennä. Että se on vähän niin kuin sama, että jos Suomessa tapahtuisi jotain ja tänne alkaisi tulla vaikkapa venäläisiä joukkoja, niin pyytämättä, niin ei se välttämättä kovin hyödyllistä sitten siinä vaiheessa ole. Joo, vielä tähän tiedonvälitykseen, niin se on muuttunut hirveästi tässä ihan nyt tämän sosiaalisen median ja yleensä tämän tiedon vallankumouksen kautta. Eli esimerkiksi tämä Kaakkois-Aasian tsunamista silloin Tapaninpäivänä, niin siitä tuli luotettavaa tietoa ihan yksittäisiltä kansalaisilta ensimmäiseksi. Ihan tuli tässä tekstiviesteinä ja viesteinä chatissa. Eli viranomaiset ei tiennyt. Siellä oli paikalla olevat, kuvasivat sitä ja lähettivät dataa, josta viranomaisten tietoa sai. Eli tämä on muuttunut sillä tavalla, että kun nykyään kansalaisilla on kaikilla kännykkä ja internetyhteydet mukana, niin ikään kuin tämä on nopeutunut niin valtavasti, eli viranomaiset on usein hiukan toisessa aallossa ja varmistavat niitä tietoja ja tulee ikään kuin semmoinen hiukan vääräkin käsitys, että viranomaiset toimii hitaasti. Tosiasia on se, että meillä on tiedonvälitysmahdollisuudet ympäri maailmaa taskussa ja tämä on nopeutunut niin tavattomasti, että silloin se näyttää ehkä hitaammalta tämä viranomaisten toiminta. Toisaalta se on hirveän hyvä, koska näiden viestien kautta niin me viranomaiset saamme aika nopeasti tietoa ongelmista. Mutta aiheuttaa myös täällä esimerkiksi poliisin näkökulmasta niin semmoisia tilanteita joskus, että usein kansalaiset levittää sitä tietoa tuonne sosiaaliseen mediaan ennen kuin poliisi tietää asiasta mitään. Tämä on aika tavallista, koska tuolla tien päällä, jos sattuu esimerkiksi joku iso kolari, niin siitä ensimmäisessä tiedon saa se, joka sen näkee ja joka lähettää mahdollisesti kuvan siitä. Tämä on tullut tavattoman haastavaksi niin kuin Yleisradionkin suhteen. Monta kertaa on käyty tätä keskustelua, että milloin poliisi kertoo tai milloin viranomaiset kertovat. Tämä nopeus on niin valtava ja se on reaaliaikainen. Ei riitä, että tehdään tiedote seuraavana päivänä. Viranomaisten keskenäiseen tiedonvälitykseen liittyen ja ylipäätään tietojärjestelmien varautumiseen, niin
sen osaltahan on tehty vuosikaudet jo aika paljonkin töitä ja niitä tuloksia päästään muutamien vuosien päästä keräämään, kun meillä on yhteinen turvallisuusverkko, jota käyttää myös puolustusvoimat. Ja sen lisäksi meillä on ihan tähän käytännön kenttätyöhön liittyen niin on Hätäkeskuslaitoksen, poliisin, pelastustoimen ja sosiaali- ja terveystoimen ja rajavartiolaitoksen kesken niin tällä hetkellä työn alla tämmöinen uusi viranomaisten yhteinen hätäkeskustietojärjestelmä, jossa sitten kaikki poliisin johtokeskukset, hätäkeskukset, pelastuksen tilannekeskukset ja sitten tulevat ensihoitokeskukset, niin ne saavat omien oikeuksensa puitteissa sitä tilannekuvaa reaaliaikaisena. Eli kaikki niin tahot käsittelevät samaa tilannekuvaa ja siinä on myös sitten erinäköisillä kenttäjärjestelmillä tulevaisuudessa rooli ja toivonkin, että tämä uusi kenttäjärjestelmähanke niin toteutuu siten, että meillä on kaikilla viranomaisilla yhteinen järjestelmä, samanlainen järjestelmä, jotka toimii hyvin yhteen. Eli ongelmana on tässä ollut se tietyllä tapaa vähän tämmöinen paikallisuus, eli jokainen kehittää vähän omia juttujaan pikkasen erilaista näkökulmasta ja sitten niitä yhteensopivuusongelmia tulee. Mutta nyt on lähdetty soutamaan sitä kirkkovenettä aika lailla niin kuin yhteen suuntaan ja yhteinen tavoite ja päämäärä niin kuin silmissä, niin uskoisin, että saadaan hyvää tulosta aikaan. Joo, ulkomaillakin näitä luonnonmullistuksia todellakin tapahtuu, kuten herra tuossa totesi, ja siinä Tšernobyl tuli mainittua. Japanissa ydinvoimalla, siellä on tullut vettä sisuksi ja ties vaikka mitä, ja Suomessa seurataan tietysti tällä alueella myöskin näitä asioita. Mites täällä on sitten tämmöiseen mahdollisuuteen varauduttu? Aika vieressä on tuossa noin. Jyri Leppäkoski. Joo, Olkiluotohan on meille merkittävä kohde. Ja pelastuslaitos on tehnyt mittavat suunnitelmat sen suhteen yhteistyössä poliisin kanssa ja meillä on vuosittaiset harjoitukset sinne ja sitten erityisesti Rauman seutu ja siinä nämä lähikunnat Luvia, Lappi, Eurajoki, niin heillä on myös erityisvarautumista. Et vielä sitten ministeriön tasolta eli läänin harjoitus meillä on 3 vuoden välein, eli kyllä me aika mittavia harjoituksia pidetään ja ajan tasalla niitä pyritään pitämään ja sanotaanko pelastustoimen osalta vielä, niin meillä on erityisasiantuntija oikein nimetty tähän tehtävään nyt kun siellä on tämä Olkiluoto 3-projekti, niin sitä kautta me olemme satsaneet sinne resursseja niin kuin poliisikin on satsannut, että meillä on ihan omat henkilöt, jotka päivittää sitten tietoa ja tuo meille sitä sen hetkistä tilannekuvaa. Timo Vuola. Joo, ihan totta. Mä vein sulta mikin pois. Joo, ihan totta. Eli siinähän on karkea työnjako on sen kaltainen, että jos sattuisi, toivottavasti ei ikinä satu, en usko, että sattuu, mutta jos sattuisi tämmöinen onnettomuus ydinvoimalassa, niin se on pelastusjohtoinen tapaus. Eli silloin poliisi on toki mukana vahvasti evakuoimassa ja auttamassa. Ja sitten taas, jos on tämmöinen niin sanottu rikosperusteinen tapaus, joita ne on pääasiassa ollut, tosin hyvin onneksi tämmöisiä ei nyt kauhean uhkaavia tilanteita. Yleensä Greenpeace tai joku tämmöinen ympäristöporukka vähän katkoo teitä ja näin poispäin, niin ne hoitaa poliisia. Palokunta, pelastuslaitos on toki mukana ja muut viranomaiset. Esimerkiksi ensi kuussa meillä on ilmoitettu tämä Olkiluoto Blockadin aika, eli tämmöinen kansalaisjärjestöt järjestää Olkiluotoon johtavalle tielle mielenosoituksen ja he on ainakin ilmoittanut, että he katkaisee sen tien ja se ei tietysti käy. Se on pelastustie ja sen katkaiseminen ei ole mahdollista. Eli me viranomaiset pidetään se auki ja toki tämä vaatii sit suunnitelmia ja niin kuin Jyri mainitsi, niin meillä on ihan tämän ydinvoiman turvallisuuden vuoksi irrotettu muutama henkilö erään ylikomissaario johdolla, jotka tekee ihan päätyönä tätä yhdessä Säteilyturvakeskuksen ja pelastusviranomaisten ja kaikkien muiden viranomaisten kanssa sitä työtä, ettei mitään pahaa pääsisi tapahtumaan. Tähän vielä Taito Vainion kommentti. Joo, ja sitten tätähän täydentää tietenkin tämä Säteilyturvakeskuksen tämmöinen reaaliaikainen säteilyvalvontaverkko. Meillähän Suomessa on noin 300 anturia ympäri maata, jotka valvoo jatkuvasti säteilyn tasoa Suomessa ja silloinhan myöskin nämä niin kuin rajan takana olevien mahdollisten ydinvoimalaonnettomuuksia, jos niistä säteilyä Suomeen tulee, niin kyllä ne havaitaan sitten aika nopeasti. Tšernobylin aikanahan tällaista ei vielä ollut. Se on sen jälkeen rakennettu ja siinä mielessä mä uskoisin, että tähän säteilyyn me ollaan sillä tavalla varauduttu ainakin hyvin, että harjoitellaan sitä toimintaa niissä ja myöskin siihen, että saadaan tieto mahdollisimman nopeasti, jos sitä säteilyä tulee.
Kiovassa on Chernobyl-museo, joka on aika häkellyttävä kokemus. Se taisi olla niin, että ruotsalaiset huomasivat ensimmäisenä, että mitä siellä oikein tapahtuukaan, ja sitten vasta muu maailma. Joo, siis täällä on keskustelemassa Taito Vainio, pelastusylitarkastaja sisäasiaministeriöstä, Timo Vuola, poliisipäällikkö Satakunnan poliisilaitokselta, kun mennään näin, tästä näin. Sitten on Jyri Leppäkoski, pelastuspäällikkö Satakunnan pelastuslaitokselta, Pasi Vainio, riskienhallintapäällikkö Porin kaupungista ja Marko Nieminen, johtaja hätäkeskuspalveluista hätäkeskuksesta. Kysymyksiä, hyvä yleisö, näihin liittyen. Siellä on käsi ylhäällä. Ulla kiikuttaa mikrofonia ja jaha, löylyä lyödään. Risto Keski Vaasasta. Olisin vaan kysynyt sellaista, että enemmän tuolta haja-asutusalueelta, että kun on ollut sellaisia myrskyjä, että siellä on enemmän kuin paljon puita ja hätäkeskus ei enää välitä keikkoja palokunnalle, kun niitä on niin paljon, että ei ehdi. Ja sitten palokunta kyllä tekee sen mukaan kuin ehtii, mutta ei ole ihan joka paikassa. Ja sähköyhtiöt samaan aikaan ei millään ehdi niitä puita korjaa, niin miten sitten voi sellaiset kotihoidon tai kotisairaanhoidon piirissä olevat vanhukset, joilla ei ole sitä viikon kotivaraa, kun ne ei pysty yksin syömään? Tarkoitan, että jos jollain on kommenttia siihen, että onko niin pikkasen sitä puolta, että suunnitelmia on paljon, mutta että miten se ihan käytännössä pelaa. Ja sitten ehkä toinen olisi sellainen kuin haja-asutusalueen tämmöiset terveyskeskukset, missä ei ole varavoimaa. Jos on oikein kylmä keli, niin on se aikamoinen raudaus, kun lähdetään vanhuksia evakuoimaan. Että tokihan semmoinen on mahdollista, mutta pikkasen kestää aikaa. Hei, mä heitän vielä kolmannen, kun sain mikin. Niin Saat se uudemmankin kerran, jos haluaa. Ei mä ehkä uskalla sitä näin. Mutta se olisi tuosta viranomaisverkosta, että siellä oli Varsinais-Suomessa jonkun verran alhaalla, niin siellä ei ihan välttämättä pelittänyt virve, että siitä olisi hauska kuulla, että sille taas tehdään jotain uutta uljasta ja rahaakin löytyy jostain. Kiitos. No niin, kuka aloittaa? No, minä varmasti aloitan, kun tuli aika paljon sille sektorille. Eli nyt ehkä se vanhusasia kosketti itseään ehkä eniten tässä, koska siihen me oikeasti oltiin sitten suunniteltu tai varauduttu yhteistyössä sosiaali- ja terveyspuolen kanssa, plus sitten Punainen Risti. Eli meillä on vapaaehtoisjärjestöjä myös Varsinais-Suomessa varsinkin ja meidän Satakunnan alueellakin, niin joka kodissa, mökissä käytiin, tiedostot katsottiin ja sitten vapaaehtoiset kävivät mökeissä katsomassa. Ja täällä Pasi Vainio mainitsi, että paljon käytettiin myös sitä, että ei kaveria jätetä periaatteelle. Kyllä niin kuin vanhukset ja sitten yksi mikä on ihailtavaa, mitä aina omassa isässäkin ihailen, on se, että eihän niillä koskaan mitään hätää. Jos ne siellä mökin perällä on, niin sanoo, että no, tämä on ihan normitilanne. Ja me nuoret vähän sellaisia, että meille tulee se hätä nopeasti. Ja tämä oli positiivinen, niin kuin varsinkin tuolla Iniön saaristosta ja muusta, niin ne on tottunut siellä sellaiseen. Ne varautuu paremmin kuin me. Ja tämä on kyllä niin kuin ihan systemaattinen toimintamalli. Ja Salon kaupunki mun mielestä on loistava esimerkki siitä, että he on nyt levittänyt sitä tietoa ja sosiaali- ja terveyspuolella on tämmöinen järjestelmä, että sitten me katsotaan ne kaikki vanhukset ja mökit tarkkaan, ettei kukaan näistä jää ilman niin kuin huolenpitoa. Sitten on tietysti toinen asia, kun se kysymys numero 2 oli se varavoima näille vanhusten taloille tai terveyskeskuksille, niin kyllä tämä sai taas kertaalleen tämä Hannu ja Tapanin myrsky aikaan sen, että niitä koeteltiin. Ja joissakin oli, joissakin ei. Taas hyvä esimerkki Lavian suunnalta. Laviassa oli maatalon isäntä jättänyt oman talonsa kylmäksi ja traktori vanhainkodin pihaan ja syötti aggregaatilla niin, että 90 vanhusta saivat lämpöä ja turvaa. Eli tässäkin taas tämä oma-aloitteisuus, mutta kyllä tämä niin kuntatasolla sitten tarkoittaa sitä, että meillä on joka kunnassa joku vanhustenhuoltolaitos tai vastaava, että nyt niihin sitten satsataan paljon enemmän. Ja sitten on vielä, niin kuin mä sanoin tuossa puoli tuntia sitten, niin kyllä me pelastustoimillakin jonkunlainen aggregaatti pyritään tällaisiin keskuksiin sitten saamaan. Eli tämä on sitä meidän apua sitten, mutta ei meilläkään niitä loputtomiin ole, että kyllä se omavara sillä terveyspuolellakin pitää tältä osin hoitaa. Mikä se kolmas kysymys, siihen saa vastata joku muu. Se oli se virveverkko, viranomaisverkko, eikö? Joo, oli. Eli se viranomaisradioverkon toimivuudet, että sehän on totta, että tuossa Varsinais-Suomen alueella noin puolet niistä virvetukiasemista oli sähkö, tai niihin ei tullut sähköä ja niistä myöskin ne akut
ehtyvät, eli ne lakkas toimimasta. Siitä huolimatta siis tätä viestintää pelastuslaitos pystyy hoitamaan erilaisten suorakanavatoimintojen mukaan, eli ajoneuvosta toiseen ja näin poispäin. Eli niin kuin viranomaisten tieto kulki kyllä, mutta totta kai se on ongelma, jos viranomaisradioverkko ei toimi sillä tavalla kuin sen pitäisi toimia. Ja nythän on sitten tämän nimenomaan näiden myrskyjen jälkeen jo päätetty Huoltovarmuuskeskuksen rahoituksella siitä, että niiden akkukapasiteettia, näiden kriittisten tukiasemien akkukapasiteettia parannetaan. Eli sinne tulee pidempiaikaiset akut, jotka kestää nyt sitten, tällä hetkellä taisi olla sillä tavalla, että niissä oli ainoastaan 3 tunnin akkukapasiteetti. Nyt se tuplataan ainakin, eli tulee 6 tuntia. Se nyt auttaa jo jonkun verran, mutta eihän sekään vielä riitä. Että kyllä se täytyy tietenkin olla sillä tavalla, että se olisi varmaan noin vuorokauden jopa se akkukapasiteetti, jotta sitten pystytään turvaamaan se, että saadaan sähköt sitten tulemaan yleensä siinä vuorokaudessa ainakin niillä virve-tukiasemilla. Ja niihin puun raivaamisiin tai puun kaatumisiin liittyen, niin hätänumeroahan niistä tulee ilmoittaa silloin, jos kyseessä on oikeasti joku akuutti vaaratilanne, eli se uhkaa, se on kaatumassa talon päälle tai sitten siellä on jonkinnäköinen hengenvaara muutoin käsillä. Ja missään nimessä tietenkään tällaisessa tilanteessa, niin kuin pelastusviranomaiset on suositellut, niin älkää menkö itse sinne moottorisahan kanssa heilumaan, vaan jättäkää se ammattilaisille. Mutta sitten jos se puu on kaatunut sinne pellolle, pihaan tai vastaavaa, siitä ei ole kenellekään vaaraa, niin näistä tilanteista me toivotaan, että älkää soittako hätänumeroa. Ja odottakaa hetki, se ei varmaankaan se tilanne sitä pahene, jos odottaa sen myrskyn loppumiseen asti ja sen jälkeen alkaa pohtimaan, että mistä siihen saadaan joku raivaamaan se pois. Ja kaikissa tilanteissa puun kaatuminen sinne omaan pihankaan niin ei suinkaan ole pelastuslaitosten tehtävää. Että sekin tulee muistaa. Meillä on seuraava yleisökysymys siellä. Arvoisa puheenjohtaja, olen Simo Järvinen, Satakunnan kansan huomioitsija. Koulutuksessa käskettiin itsensä esitellä ja näyttäytyä, tässä on tehty. Tästä tilaisuuden nimestä, joka oli hyvin mielenkiintoinen, aloitin miettiä sitä, että tuulen viemään, mitäs mulla tulee mieleen. Tuli mieleen Scarlett O'Hara, se Mitchellin kirja, ja kukas keikoo, kun siellä nyt oli vanhemmat meistä muistaa sen, siis tarkoitan yli 20-vuotiaat kaikki. Ja varmasti sielläkin tapahtui silloin se kirjan kertomana silloin Amerikan sisällissodan aikana yhtälaista myrskyä, mitä me tässä nyt käsitellään. Että asiassa varmasti on sillä tavalla yhtymäkohtia. Mutta itse tähän asiaan, tässä oli hyvin mielenkiintoinen tämä virvepuhelin asia. Itse olen ollut pitkään turvallisuustyössä mukana ja olin ihastunut siihen, että entinen 5-osalainen sisäministerimme Anne Holmlund piti tällaisia kuin virvepäiviä. Ja olen huomannut, että virvepäivät ovat nyt unohtuneet ja tämä on tosiasia, että mikä tässä nyt todettiin monella suulla, että nyt sitä ei kuitenkaan se järjestelmä ei toimi. Sama tilannehan meillä on siinä, eikö totta, että silloin kun meillä on iso joukko väkeä tässä Jatskadulla tai sitten tuolla Kirviluodossa, niin mikään GSM-järjestelmä ei toimi, jolloin sen tiedon välittäminen jostakin asiasta on todella hankalaa. Itse asiaan tässä, niin se mennä lähemmäs tätä olevaa arkea täällä Porissakin. Millä tavalla poliisi suhtautuu siihen, että kun tässä tiedotusvälineessä kulkee sitä tietoa, että poliisivoimista vähennetään henkilöstöä ja resursseja, kuten sanotaan, ja on puhuttu myöskin siitä, että asukkaiden, ihmisten omaehtoinen esiintyminen mukana jollakin tavalla turvallisuustyössä ei tietenkään mitenkään poliisina, vaan katsoo vähän toisen perään. Millä tavalla poliisipäällikkö Vuola Porissa on edetty siinä asiassa, että tällainen poliisin ja muiden viranomaisten välinen ja vapaaehtoisten yhdistysten välinen turvallisuustyö etenisi tästä eteenpäin. Ja toisekseen jatkan tätä vielä sen verran, koska se saattaa liittyä tähän kysymykseen, niin valtioneuvosto hyväksyi 14.6. turvallisempi huominen sisäisen turvallisuuden ohjelman, jonka nimi saattaa olla kotoisin Porista päin. Ja millä tavalla tämä ohjelma ehkä vaikuttaa tähän asiaan ja muutenkin näihin tilanteisiin? Olisiko se Timo Vuola, joka aloittaa? Joo, tosiaan tuohon Järvisen Simon ihan hyvään kysymykseen, niin ensinnäkin tähän poliisin resursseihin. Nythän valtion rahat on loppu, kaikki tietää sen, ja se on johtanut siihen muun muassa Satakunnassa, että meillä on tänä vuonna on lähtenyt ja lähtee eläkkeelle noin 5, 6, 17 henkilöä. Kenenkään tilalle ei palkata ketään. Ja meillä ei ole ennestäänkään ollut näitä niin sanottuja kukkiakastelijoita.
laitoksessa, eli töitä on ollut vähän liiankin kanssa ja kaikki ymmärtää sen, että tämä on haastava yhtälö, eli toisin sanoen niin jostain se on pois ja ei voi mitään. Että taloustilanne valtiolla on hyvin huolestuttava ja myös poliisilla ja se on nyt johtamassa muun muassa siihen, että meillä on tuore organisaatio. 2009 aloitettiin tämä nykyinen maakuntakohtainen poliisilaitosjärjestelmä, niin säästöjen vuoksi mennään nyt sitten ilmeisesti jo 2014 eteenpäin poliisilaitosten määrä puolittuu, eli johtamishallintokustannuksissa tukitoiminnoissa pyritään säästämään. Mutta sitten tähän Simon kysymykseen tästä kansalaisavusta, niin kävin tuossa tyttären ja vaimon kanssa viikonloppuna tuolla Tukholmassa, niin kuin moni muu teistäkin varmaan on käynyt tai tulee käymään tänä kesänä. Ja siellä Södermalmin kaupungin osassa panin merkille, että siellä oli poliisiauto, tämmöinen asuntoauto, missä oli vapaaehtoisia, poliisin vapaaehtoisia, eli ikään kuin vapaapalokuntalaisia. Ja se oli musta ihan mielenkiintoinen ajatus, että meillä ei ole ihan tähän menty, mutta sen sijaan meillä on täällä Porissa ihan tehty hyvää työtä, missä Simo on ollut mukana hyvänä poliisin yhteistyökumppanina, tämmöinen kaupunginosakohtainen partiointi, jalkapartiointi, yöpartiointi. Ei mitään valtuuksia eikä mitään rampoilua ole esiintynyt, vaan ihan tämmöistä pidetään silmät ja korvat, ja jos jotain häiriötä tai rikokseen viittaavaa on ilmennyt, niin sieltä on sitten viranomaisille ilmoitettu. Tämä on hyvä systeemi ja ei johda minun mielestäni mihinkään tämmöiseen kyttäämiseen tai kansalaisten ilmiantamiseen, vaan lisää semmoista turvallisuutta tuolla kaduilla, että siellä on muutakin kuin vähenevät virkamiehet pitämässä vähän silmällä. Ja mä toivon ja uskon, että tälle voi löytyä jatkoakin. Täytyy myöntää, että me haettiin tähän nimenomaan tähän Simon mainitsemaan, tai ainakin tarkoitit varmasti sitä, niin haettiin oikeusministeriöltä tähän hankkeeseen nyt sen laajentamisen avustusta. Saatiin toiseen hankkeeseen Pasin kanssa rahat, mutta tähän ei valitettavasti tullut. Mutta tämä on hyvää toimintaa ja minun mielestäni tämmöisessä yhteiskunnassa, kun me eletään, niin kaikki tämmöinen vapaaehtoinen, mikä mun mielestäni suomalaisten hyvä puoli onkin, että me pidetään toisistamme huolta, pidetään silmät auki, ilmoitetaan poliisille, ilmoitetaan pelastusviranomaisille asialliset asiat hätäkeskuksen kautta. Tämä toimii mun mielestäni aika hyvin. Kyllä meillä on varsin turvallinen yhteiskunta ja mitä enemmän kansalaiset on siinä mukana, niin se parempi. Ei joku sanoo, että kolmas sektori pyörittää tätä maata, mutta mitä sanoo Pasi? No mä palaisin tuohon Simon mainitsemaan tähän valtioneuvoston periaatepäätökseen tästä kesäkuusta. Tosiaan tämä sisäisen turvallisuuden kolmas ohjelma ja siihen nostaisin nämä 3 keihäänkärkeä, jotka siinä on niin keskeisiä asioita. On nimenomaan väkivallan vähentäminen ja alkoholin kulutuksen vähentäminen ja kolmantena asiana tämmöinen niin vapaa-ajan tapaturmien vähentäminen. Eli käytännössä tämmöisellä keihäänkärjellä valtioneuvosto nyt niin lähti eteenpäin ja tätä asiaa viedään yhdessä poliisi- ja pelastuksen ja muiden toimijoiden kanssa niin eteenpäin myös täällä Porissa. Sitten siinä mainittiin myöskin nämä tapahtumat, suuret yleisötapahtumat, Pori Jazz, Suomi Areena, noin niin kuin muun muassa. Oliko sulla taito vielä tähän jotakin kommentoida? Oikeastaan Pasi tuossa totesikin tuon 3. sisäisen turvallisuuden ohjelman ne 3 tärkeintä pointtia, mutta ehkä tuohon haluaisin lisätä vielä tuohon Timo Vuolan esitykseen sen, että nythän meillä myöskin pelastuslain mukaan ihmisillä oikeastaan on velvollisuus ilmoittaa, jos huomaa onnettomuuden tapahtuneen tai huomaa sellaisen tilanteen, että onnettomuus uhkaa tapahtua, sellaisen vaaratilanteen, niin siitä on ilmoitettava. Eli tietysti ihan niin kuin pelastuslain mukaan, niin se on ihan jokaisen meidän toimintavelvollisuus ja tietysti tämä on hyvin toiminutkin Suomessa ja toivon mukaan se jatkossa myös toimii tällä tavalla. Niin, nämä suuret yleisötapahtumat ja sitä kautta myöskin nämä puhelinverkot ja nämä tämmöiset, joka nyt semmoisessa on ollut, niin tietää, että aika heikosti toimii. Miten silloin, Jyri Leppäkoski, pystytään asioista tiedottamaan ja kertomaan? Täälläkin tuossa ihan muutaman 100 metrin päässä se syöksyvirtaus oli tässä muutama kesä sitten ja ikävää jälkeen. Niin, mun pitää tietysti palauttaa ihan perusasiat, eli meillä pelastustoimessa on olemassa tämmöinen 3-portainen järjestelmä, mitä me aina mietitään näissä tiedonkuluissa. Että on varsinainen tämä järjestelmä, millä me yhteyttä pidetään. Sitten meillä on jonkunlainen varajärjestelmä ja sitten kolmantena aina sitten se hätäjärjestelmä.
Ja näiden kautta me pyritään aina niin kuin miettimään, että jos joku menee poskelleen, niin sen jälkeen vaikka sitten neljäntään voidaan vielä ajatella sellaista, että sitten lähdetään vaikka polkupyörällä liikkeelle ja hälytetään naapureita ja kavereita, että nyt meidän pitää saada jonkunlaista tietoa. Ihan tämmöisiä hyviä esimerkkejä ihan tästä viimeisestä on se, että kyllä mulla on esimerkiksi Yle Satakunnan numero lyhyt valintana ja sitten mä soitan Sinikka Tuomelle, että kuule laitatko tämmöisen tiedotteen, nyt on ihan pakko laittaa, muuta mahdollisuutta ei ole. Eli tavallaan kyllä me viranomaiset niin kuin pyritään sellaiseen varmistamiseen, että me niin kuin otetaan kuittaus takaisin, nyt meidän pitää saada tämä tieto läpi ja kysytään, kun meillä on tämä verkko aika laaja täällä Satakunnassakin, meillä on 52 paloasemaa, meillä on siellä yleensä aina jonkunlainen henkilöstö paikalla, kun tämmöinen iso tilanne tulee, ja kun me pidetään niiden välillä yhteyttä, niin kyllä se tieto aika hyvin leviää meidän sisäisesti. Se haaste on aina se, että meidän pitää saada sille kansalaiselle se tieto, ja otetaan nyt taas, kun mä yritän tätä maakunnallisesta puhetta pitää, niin esimerkki vaikka Pomarkusta viime tapahtumista, niin siellähän perustettiin paloasemalla sitten tämmöinen tiedotuskeskus. Se voi olla vaikka joku alakoulu keskellä kylää, ja sitten se vaatii sen kylätoimikunnan aktiviteettia, että aina kun tiedetään, että meillä on tosi paha, mitkään yhteydet ei toimi, niin sinne kerätään sitten pisteelle ja se tieto, mitä kansalaiset tarvitsevat ja mitä nyt pitää tehdä. Esimerkiksi jos tarvitaan vettä tai tarvitaanko jotain terveydenhuoltopalvelua jne, niin tämä on mun mielestä se, mitä on nyt aktivoitu aika paljon viime aikoina. Ja mun mielestä pelastuslaitokset on tässä keskeisessä roolissa ja varmaan ovat valmiina sitten myös tähän haasteeseen vastaamaan. Tuohon matkapuhelinverkon kapasiteettikysymykseen, niin siihen viranomaiset täysin ei pysty tietenkään, ei meillä ole mahdollisuuksia siihen vastata, että niitä yleistapahtumia järjestetään eri paikoissa ja kaikkialla matkapuhelinverkko ei ole yhtä hyvin, tai se kapasiteetti ei yhtä laaja ja siellä voi syntyä tilanteita, että ihminen ei tosiaan pääse soittamaan, että ei vaan saada verkkoon yhteyttä tai kun on kyseessä joku 50 000 ihmisen konsertti, missä on joku Metallica tai vastaava esiintymässä, niin tällaista voi ilmetä. Mutta yleensä silloin, kun oikeasti puhutaan laajoista yleistapahtumista, niin kyllä sieltä paikan päältä löytyy viranomaisia. Ja viranomaisilla on siellä sitten Virve-radio mukana, jossa niin saadaan se tieto sitten kulkemaan hätäkeskukseen tai muiden viranomaisten johtokeskuksiin, kun tällaisia tilanteita ilmenee. Mutta näihin täytyy sitten aina varautua luonnollisesti, että meillä on virkamiehiä tai viranomaisia riittävä määrä siellä paikan päällä havainnoimassa sitä tilaisuutta. Ihan kaikkeen ei kuitenkaan tässäkään tapauksessa todellakaan pystytä varautumaan. Joo, otetaan tähän vielä ja sitten jos on yleisökysymyksiä, niin käsi ylös vaan. Täällä on eturivissä esimerkiksi herra Ulla, mutta otetaan tähän vielä Timo Vuola ja näitä. Joo, ihan tuosta yleisötilaisuuksien suhteen, niin meillä on sen verran täytyy poria ja porilaisia kehua. Meillä on yleisötilaisuuksien järjestämisestä erittäin hyvä kokemus viranomaisilla ja erittäin hyvä yhteistyö. Meillä on tekeillä tämmöinen, se on oikeastaan aika pitkällä jo tämmöinen käsikirja, millä tavalla turvallinen yleisötilaisuus järjestetään. Siinä annetaan ohjeita tälle järjestäjälle ja tässähän pelin henki onkin se, että tällä järjestäjällä on päävastuu. Eli jos joku haluaa järjestää jazzfestivaalin tai Porispere-konsertin, niin se on järjestäjän vastuulla ja viranomaiset huolehtii ja auttaa siinä, että voidaan järjestää turvallisesti. Siellä on riittävä määrä järjestysmiehiä, siellä on kaikki ympäristöasiat kunnossa ja se on turvallinen tilaisuus. Tästä on kysymys, ei viranomaisten voimavarat tietysti riitä siihen, että he niin kuin siellä muuta kuin tarkkailijoina paikan päällä niin kuin valvovat, vaan itse järjestäjä huolehtii. Ja musta me ollaan hyvällä mallilla täällä Porissa ja Satakunnassa. Pori Jazz on ollut vuodesta 1966 ja siellä on vankka osaaminen ja sen ympärille on nyt kehittynyt tämmöistä mukavaa, niin kuin tämäkin tilaisuus. On suuria yleisötilaisuuksia paljon ja poliisille se toki aiheuttaa paljon töitä niin kuin muillekin viranomaisille, mutta se kuuluu meille, mutta ennen kaikkea järjestäjille. Taito. Joo, tuossa sitten Jyri jo oikeastaan aikaisemmin tässä mainitsi sen, että kyllähän meillä on erittäin hyviä varoituksia meille tulee. Eli tässä voisi sanoa, että Ilmatieteen laitokselta tulee nykyään hyvinkin tarkkoja varoituksia lähestyvistä myrskyrintamista ynnä muista. Eli ne kannattaa ottaa kyllä aika vakavasti, koska ne, niin kuin sanottu, niin ne on melko tarkkoja. Meillähän esimerkiksi tämän Tapani-myrskyjen aikana niin pelastuslaitokset, kun saa tuolta Ilmatieteen laitokselta jo suoraan tämmöisiä turvallisuussääpalveluohjeita
palveluun liittyviä viestejä, niin useita päiviä ennen sen myrskyn saapumista alettiin jo varautua siihen, että tämmöinen myrskyrintama on tulossa. Tämä kyllä pätee ihan mun mielestä yksittäisiin kansalaisiin asti, että kun katsoo niitä televisiosta säätiedotuksia, niin kyllä ne aika tarkkoja kuitenkin on, että ne on syytä ottaa vakavasti. Ole hyvä. Jukka Kotiniemi, Porin kaupunkitekninen palvelukeskus. Timo tuossa vei osan mun puheestani jo, mutta ihan esimerkkinä nimenomaan tästä viranomaistyöstä ja silloin kun tämä Sonisperin valitettava tapaus oli, niin meillähän on joka päivä kello 12 viranomaisneuvottelu tapahtuman aikana ja tuossakin sunnuntaipäivänä sen pidimme ja sen neuvottelun myötä järjestäjä lisäsi esimerkiksi ensiapupuolen materiaalikapasiteettia merkittävästi. Eli me tiesimme, että joku myrsky saattaa tulla ja se ei tullut sellaisena kuin me mietimme, vaan se tuli paljon pahempana. Mutta tämä viranomaistyö täällä Porissa, niin se on kyllä, vaikka hyvin subjektiivinen näkemys mullakin siitä on, niin se on kyllä todella ensiarvoisen hienoa ja se pelittää hyvin. Ja se mikä siinä on merkittävää, mitä mä olen muualla tehnyt asiasta seurantaa, niin täällä ei viranomaiset ole keskenään mustasukkaisia siitä, että mitä itse kukin voi tehdä tai saa tehdä ja mistä mä nyt saan päättää, vaan että tehdään laajassa yhteistyössä ja mietitään se tapahtuma hyvinkin tarkkaan ja tämä on todella hyvä Porissa. Selvä. Tässä on vielä hetkisen aikaa, joten yleisökysymyksiä, jos niitä on, niin tervetuloa vaan, kättä ylös ja mikrofonia kiikutetaan sinne. Otetaan siitä. Ausuvan jälleen. Tässä on viranomaisten hyvästä toiminnasta kuultiin. Minusta oli erinomaisen vaikuttava poliisipäällikön liturgia. Sitten kun kansalaisia on aina tarvittu, suurissa hätätapauksissa Suomessa on lähdetty tulipaloja sammuttamaan ja suopaloja ja metsäpaloja sammuttamaan kylissä. Eikö nyt viranomaisilla ole mahdollisuus käskyttää kansalaisia? Kerta kaikkiaan käskyttää, että nyt ukot tänne. Niin ja sitten moottorisaha on melkein joka miehellä sitten. Puut saadaan nurin. Kertokaa, mitä oikeuksia teillä on käskyttämiseen? Meillä on ministeriön väkeä täällä vastaamassa asiaan. Joo, siis pelastuslain mukaan pelastustoiminnan johtaja voi käskeä ihmisiä myöskin avustamaan pelastustoiminnassa sillä tavalla, kun he kykenevät. Eli sehän riippuu tietysti suojavarusteista ynnä muista, mutta että kyllähän se kynnys on aika korkealla, se täytyy sanoa. Mutta täytyy myöskin muistaa, että meillähän on tämän niin kuin päätoimisen pelastushenkilöstön lisäksi, niin kuin täällä Satakunnassakin, täällähän on siis vapaaehtoisia VPK:ita, eli sopimuspalokuntia vaikka kuinka paljon, jossa on siis sinänsä onnettomuuksissa pelastustoimintaan koulutettuja henkilöitä, ja sehän on pelastustoimisia joka päivä, että käytetään tätä vapaaehtoista voimavaraa hyväksi. Yksittäisiä ihmisiä on joskus käytetty, mutta varmaan viime aikoina voi olla, että Jyri pystyy paremmin kertoa nimenomaan, onko tällä alueella ja koska on käytetty, mutta niin kuin sanottu, niin pelastuslaissa se mahdollisuus kyllä on, mutta että kyllä se tietysti poikkeuksellisen suuri tilanne pitää olla, että siihen jouduttaisiin niin kuin turvautumaan. Ihan sen takia, että siinä voi tietysti sattua tapaturmiakin. Joo, eli varmaan mulle kuuluu vastata tuohon, että onko käytetty, ja se on harvinainen tapahtuma. Varmaan hyvä niin kuin satakuntalaisten on tietää se, että meillähän Satakunnassa on niin sanottu pelastuskoulutuksen saanutta väkeä suhteellisen paljon, ja kun siihen lasketaan nimenomaan nämä vapaaehtoissektorin ihmiset, niin jo pelkästään sitä on noin 850 ihmistä, jotka on nyt saanut enemmän koulutusta, ja kun meillä tulee joku tämmöinen tapahtuma Satakunnassa, niin kyllä me yritetään mennä kuntarajojen yli ja me saadaan sitä porukkaa todella paljon. Ja sitten se vielä, että nyt tässä myrskytapahtumissa oli nähtävissä tämä kansalaisuusaktiivi, niin kuin herra siellä totesi, niin kyllä siellä laulaa aika monen moottorisaha. Eli tuli ihan niin kuin tietoa, kun piti esimerkiksi saada oma kaivinkoneyrittäjä piti saada auto liikkeelle, niin hän raivasi semmoinen 300-400 metriä tietää, että hän sai sen autonsa liikkeelle. Et paljon oli myös tätä tapahtumaa, että sitä oikeastikin tehtiin, että olisi voinut tietysti nostaa sitä enemmän, että kyllä kansalaisilla tämmöistäkin aktiivisuutta kyllä tulee, mutta ihan näin, että oltaisiin määrätty jossakin tilanteessa ihan sivullinen vaikka johonkin
tehtävää, niin ehkä se eniten tulee esiin jossakin metsäpalotilanteessa. Että kyllä siellä isäntä lähellä omaa omakotitaloa niin saattaa heilua yhtä lailla kuin ne sammuttajatkin, mutta näissä on aina se, että se pelastustoimien johtaja on vastuussa siitä porukasta ja sen takia pyritään niin kuin pysymään siinä koulutetussa henkilökunnassa, eikä tänä päivänä enää ole tämä vesiämpäri-linjaketjusysteemi enää ehkä voimissaan, mikä joskus aikanaan kuvissa on nähty televisiossa. Timo, sulla vielä. Joo, ihan tuohon vapaaehtoisuuteen vielä, niin poliisi käyttää ehkä vapaaehtoisen pelastuspalvelun Vapepan niin kuin joukkoja. Meillä SPR:n alla toimii tämä Vapepa-järjestelmä koko maassa hyvin ja varsinkin etsinnöissä niin aika usein käytetään sitten, siellä on koulutettua väkeä ja heillä on välineitä. Niin pientä muodollista korvausta vastaan he toimii aika usein poliisin apuna. Selvä. En tiedä, täytyy oikein tarkistaa paljon se kello tällä hetkellä näyttää. Oliko siellä Minuutti. Lyhyt kommentti. Ota lyhyt kommentti sieltä. Timo Vuolalle se, että puhuin tästä suuren yleisötilaisuuden ohjeistuksesta, niin ensimmäinen on tehty Porissa 2000 ja toinen on tehty 2003. Jos ei muualla ole, niin kirjahyllystä ne löytyy. Voin sen silloin toimittaa. Hei. Selvä. Kiitos. Hei, mitkä ne oli Marko ne numerot, jotka piti siellä kännykässä olla? No ensimmäiseksi mä toivon, että siellä on luonnollisesti hätänumero on niin syvällä jokaisen tuolla selkäytimessä, että sitä ei nyt tarvitse tallentaa, mutta laittakaa sinne meripelastuksen hälytysnumerot, sitten laitatte tienkäyttäjän linjan, oman paikallisen pelastuslaitoksen palvelunumeron, poliisin palvelunumeron ja niillä pääsee jo alkuun. Sitten on hyvä vielä katsoa myrkytyskeskukset ja vastaavat. Nyt meillä kun ei näistä puhelinluettelokulttuuria ole enää juurikaan voimissaan, missä etusivulla oli ne kaikki tarvittavat numerot, niin selatkaa hieman netistä näitä erinäköisiä numeroita ja sieltä oman kunnan alueelta selvitätte, tai oman energiayhtiön numerot ja vastaavat, niin niillä tulee sitten toimeen, kun erinäköisiä häiriötilanteita ilmenee. Niin vanha kännykkä, että muisti on täynnä ton jälkeen, mutta onko teillä nämä numerot kännykässä? En nyt ala ropeloimaan niitä, mutta niinku, jos nyt ihan rehellisesti sanotaan. Marko? No mulla voisin väittää, että on kyllä lähestulkoon kaikki tuossa tallella. Pasi Vainio. No kyllä mulla käytännössä kanssa on nimenomaan. Ehkä sähköyhtiö puuttuu, mutta ylipäätään niin on kyllä. Entäs Jyri Leppäkoski? No kyllä kaikki löytyy. Että toi muistin, mä viimeksi katsoin, niin mulla oli 720 numeroa ja mulla on semmoinen etuliite niissä kuin viranomaisyhteistyö. Ja sitten on aina numero, niin mä tiedän, että mä menen siihen valikkoon, että tulee viranomaisyhteys, niin sieltä löytyy sitten. Tämä hinauspalvelu on muuten aika tärkeä tämmöinen nosturipalvelu, koska se on ainakin pelastustoimessa, että riittävän iso kone pitää löytyä, kun rekka on poikittain. Ei löydy meripelastusta, ei löydy, mutta on tuttuja merivartijoita ainakin 10, että kyllä heihin sitten yhteyttä saa. Yksi muuten tärkeä, mikä on tänä päivänä, jos ei muista näitä numeroita, niin on tämä numerotiedotus. Se toimii ympäri vuorokauden ja sieltä saa aika nopeasti sitten kyseisen viranomaisen numeroon. Ja se ei ole 112. Ei. Taito Vainio. Joo, kyllä multa myöskin löytyy, ihan jo viran puolesta oikeastaan täytyy löytyä ne numerot, että valtaosa näistä mitä mainittiin niin löytyy. Hyvä, tähän on hyvä päättää tämä keskustelu. Marko Nieminen, Pasi Vainio, Jyri Leppäkoski, Timo Vuola ja Taito Vainio. Kiitokset ja kiitokset myöskin yleisölle. Täällä vartin päästäkö täällä jatkuu taas? Vartin puolen tunnin kuluttua. Joo, suuri kiitos meidän ihanille puhujille ja upeista kysymyksistä.